Popi, tule tänne. Tänne näin. Tänne. Tänne näin. Kuka on ottanut? Hyi. Mikäs sotku täällä on? Missä koira on? Mitäs täällä on? Onko joku käynyt roskiksella? Voi. Hyi. Hyi. Mikäs täällä on? Popi! Tules tänne. Mikä täällä on? Häh? Kuka on täällä käynyt? Popi, tuus tänne. Mitäs täällä on? Häh? Onko joku tehnyt täällä jotain? Häh? Mitä täällä on? Häh?